siitä tulee hieno, että kuvi sillä tavalla, että remmin irti, siis nyt ja annat sen hyppiä sen lelun taas. Ota remmi talutin irti. Juu, juu. Mä uskallan. Se ei lähde mihinkään. Annetaan luvalla voit päästä. Ei se mene, mä kuljetan vallan vapaana niitä. Joo, se on tosiaan niitä kuljettaa vapaana koiria. Hei! Paremmin pois vaan. Äänet täällä on aina, me ollaan viittäkin dokki sovien näin. Joo. Täytyy mennä oikein hullun lailla. Me kohta hyppiä heittelee. Jos heittää sen ilmaan. Kun se tulee päin kuule, niin se kaataa tommosella vauhdilla kyllä. No niin, nyt lähti toimimaan. Oho! Tää, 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 hei, tytöt! Nyt riittää! Riittää!